No kyllä mä sanoisin, että Jeesus on Raamatun mielenkiintoisin henkilö, koska sillä on todella suuri merkitys kristiuskon kannalta. Ja kun lueskelee vaikka Jeesuksen opetuksia, niin sieltä löytyy tosi paljon semmoisia juttuja, joista voi ottaa oppia omaa elämäänsä. Mä aika huonosti tunnen ne henkilöt silleen Raamatusta tälleen yksittäin persoonina, mutta kyllä mä ehkä Jeesus kuitenkin on se mielenkiintoisin henkilö tavallaan, kirjan päähenkilö myös samalla. Ihan vaan sen takia, että kun jo Vanhassa testamentissa kerrotaan siitä, että tämmönen Messias on tulossa, ja sit se, että kun Uusi testamentti kertoo sitten, kuinka nämä kaikki tapahtui, ja sitten se on mielenkiintoinen, kuinka evankeliumeissakin kerrotaan sitä Jeesuksen elämästä ja tavallaan se kulkee niitä, se Jeesuksen elämästä rataa pitkin, mitä on jo Vanhassa testamentissa kerrottu, että näin tämmönen henkilö tulee olemaan Raamatussa ja se tulee tekemään näitä asioita ja sitten ne niin kuin siinä evankeliumissa toteutuu. Ja totta kai kun se Jeesus on ehkä se keskeisin henkilö myös tässä meidän kristiuskossa ja joka on jonka opetuksia on eniten sitten lainattu ja kerrotaan siinä Raamatun teksteissä. Mutta ihan tämän takia Jeesus on mun mielestä mielenkiintoisen henkilö. Jos Jeesus nyt en sanoisi, vaan sanoisin jotain muuta, niin sanoisin ehkä, että Vanhan testamentin puolelta mua itteeni kiehtoo eniten saarnaaja. Hirveän mielenkiintoisia niin kuin aiheita siellä ja se saarnaajan puhe on jotenkin niin mahtavaa välillä semmoista vähän sarkastistakin. Ja se on ehkä semmoinen yksi mielenkiintoisimmista ja semmoinen vähän humoristinen. Ja sitten Uuden testamentin puolelta on itse mieltynyt tosi paljon niin kuin siihen syntiseen naiseen, joka on fariseuksen kodissa. Niin se on jotenkin mun sellainen, en tiedä esikuva, mutta sellainen, jota niin kuin tavallaan vähän tavoittelen sellaista syntisen naisen kykyä rakastaa. Mielenkiintoisimmat hahmot on Joona, Vanhan testamentin profeetta, ja Pietari on aika mun mielestä lohdullinen ja sympaattinen tyyppi siinä mielessä, että vaikka se oli aika isossa asemassa ja aika ikään kuin lähellä Jeesusta, niin silti se tuppasi sössimään aika paljon juttuja ja se oli vähän semmoinen, vähän tunari kuitenkin, mutta tosi hellyttävä. Just semmoinen kuin meitsi.